sun ensimmäiset autoilumuistot? Voi voi. Tietysti sitä on pikkupoikana ihailtu, kaikenlaisia hienoja laitteita, mutta meidän ensimmäinen auto oli kimppa-auto Lempäälässä ja se oli Hilman Husky-merkkinen pakettiauto, semmoinen onneton rupuska, josta oli moottori jämähtänyt kiinni. Me otimme sylinterin kannen auki ja panimme sopivan halko, tuommoisen koivuhalon siihen ja lekalla päälle, niin sillain ne männät irtos. Ja saatiin se toimimaan ja me ajelimme sillä, ei ollut katsastettu, ei vakuutuksissa, ei missään ja kellään meillä ei ollut korttia, mutta ajettiin vaan. Sä oot vuosikymmenten aikana tehnyt paljon biisejä, jotka koskettaa moottoripyöriä ja moottoriurheilua ja autoja. Mikä tässä on taustalla? No tietysti siinä on osasyynä se, että on aina tykännyt kaikista laitteista, jotka pärisee ja sauhuttaa jonkun väristä savua. Toki se on sitten elämän myötä kaikenlaisia muutoksia on tullut näihin harrastuksiin ja puuhasteluihin, mutta aina niistä on tykätty. Tuossa pihalla on todella upea 66-mallin Ford Mustang. Mikä sinua siinä Mustangissa viehättää? Onhan se yllättävän ajatonta muotoilua, kun ajattelee, että auto on jo yli 50 vuotta vanhaa ja se on silti niin kuin silmään aika lailla hyvän näköinen. No, kauneus on katsojan silmässä jonkun mielestä ei, mutta kuitenkin niin se on hyvän näköinen muotoilultaan vieläkin, että kuinka paljon siinä tavallaan on ollut aikaansa edellä se suunnittelu. Se on tavallaan kuolematon versio ja kun ajattelee näitä uusia Mustangeja, niin niissähän on paljon tätä vanhaa muotoiluperinnettä mukana. Sä oot aina ollut innokas moottoripyörämies ja oot tehnyt siitä monta tarinaa ja lauluakin, mutta tää sun nykyinen valkoinen kaunotar, niin se vasta tapaus on. Niin se on. Se on. Michiganista, Detroitista, entinen poliisipyörä, vuosimalli 93, ja sitä on ajanut työkseen liikennepoliisina James W. Adams, ja häneltä minä olen sen sitten ostanut, kun se palveluskäytöstä jäi pois, ja se on nyt minulla ollut 10 vuotta täällä arvoisessa Härmlandiassa. Tänä päivänä harrasteautona sulla on upea Ford Mustang vuodelta 66, mutta vuosien varrella sulla on ollut kaikenlaisia mielenkiintoisia laitteita. Muun muassa Irvinin X-Jeppi. Kerro vähän siitä. Mä olin joskus keltaisessa pörssissä ilmoittelin, että kun mä oon Irviniin liittyvää tavaraa, levyjä ynnä muuta, keräillyt ja pannut keltaiseen pörssiin ilmoituksesta, ostetaan kaikkea semmoista. Niin sitten soittaa sellainen kaveri, että kuule, tuolla Järvenpään autohajottamassa on se Irvinin vanha jeepin raato. Että mistä tiedät, että se on se? No kun siinä on se nokkamaski just niissä väreissä, mikä Poing Poing Poing-levyn kannessakin on. Ja rekisterikilvet on paikalla ja muut, että kyllä se on se. Mä sitten älähdyin ja sitten mä otin selville sen Romiksen numeron ja soitin sinne. Joo, kyllä meillä semmoinen on. Kysytään, no paljonko se maksaa, kun mä tässä nyt entisöin yhtä jeppiä, että paljonko se maksaa, jos saisi sitä varaosia, niin sanoin, että no, otatko sä aina kaikki? Mä sanoin, jos mä otan sen kokonaan, kaikki mitä siitä on. 2 000 markoissa silloin. Ja siitä se entisöintityö sitten alkoi. Kyllä siinä aika paljon hommia oli, koska moottori muun muassa puuttu ja nokkapelli oli aivan lytyssä, koska siihen oli joku Fiat 600 nostettu hiiapilla siihen jeepin päälle. Tänä päivänä se on tuolla Jarimäellä Koskenkorvalla hyvässä kodissa onneksi, koska silloin sen harrastearvo siinä niin kuin säilyy ja sitä ylläpidetään. No niin, Häkkisen Mika Single Platinaa 1998, se oli sinä vuonna. Ei nyt ihan eniten myynyt single sinä vuonna, mutta toisiksi
2-3 eniten myynyt. Ja tässä on Latinan jakotilaisuudesta kuva Espoo Areenalla. Ja siellä on manageri Marko Mäkinen, Hallahon Tapsa, Mika Häkkinen itse ja Sundberg siinä poseeraamies. Minkälaisia asioita arvostan autossa? No, kyllä mielellään saisi olla 4 pyörää, ratti, moottori, kaikki. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että nykyautoissa, jossa on tietokoneohjattuna kaikki mahdollinen siellä, että jos menee rengas tyhjäksi, niin ei riitä, että sä otat jonkun vararenkaan ja paat sen paikoilleen ja vaihdat sen. Ei, siellä täytyy ohjelmoida tietokoneet ja kaikki uudestaan, että nyt siellä on täysrengas alla. Se täytyy niin kuin lavettiautolla viedä korjaamolle tehtäväksi. Tiedän tämmöisiä tapauksia, että näin on käynyt. Ei riitä renkaan vaihto. Että onko autoista tullut jo liian hienoja ajatellen Suomen olosuhteita, jolloin on pakkasten jälkeen tulee lauhtuminen, niin kaikissa konehuoneen osissa on kauhea kuura päällä ja se kaikki kondensoituu sinne sun tänne, että mitä se kaikkea siinä herkässä elektroniikassa tekee. Että no joo, kyllä mä kannatan vanhan liiton auto. Musiikkiin ja erityisesti rockiin liitetään aina vauhti, vaaralliset tilanteet, moottoripyörät ja nopeat autot. Mikä tämän synergian taustalla mielestäsi on? Kaipa se on. Itse asiassa se on sitä samaa perintöä, mitä joku villilännen vallotus oli, että mentiin hevosilla preeriaa kohti tuntematonta. Se tunnelmahan on autoillessa ja moottoripyöräillessä yhä se sama, ainoa vaan, että se ratsu on vaihtunut.